Hyvät naiset ja herrat, me olemme tällä hetkellä täällä eduskuntatalon edustalla. Pitkät lomat on lusittu, kansanedustajat palaavat tänään sorvin ääreen. Ja heidän ei tarvitse tehdä sitä yksin, nimittäin me Seiskassa halutaan jeesata kansanedustajia pitkän syksyn varalle. Meillä on olemassa tällaisia Seiskan survival-kittejä, eli kasseja, jossa on kaikki tarvittava siihen, miten eduskunnassa pärjää pitkän, kolean, pimeän, mahdollisesti myös sateisen syksyn. Tuolta kasseesta löytyy korvatulppaa, jos haluaa saada unen päästä kiinni. Nukahtamiseen saattaa toisaalta auttaa myös sitten torkkupeitto, joka lämmittää mukavasti tuolla istuntosalissa. Toisaalta myös tämmöiset silmäsuojukset, jotka on tuttuja kaikille meillä matkustaville lentokoneilla, kun rällätään, niin ehkä ne suojaa myös syksyn otsikoilta. Onpa mukaan laitettu myös muutamat vitamiinit, jotta ei ikävä syysflunssa kiusaa kansanedustajaa. Voisi kuvitella, että tuolla eduskuntatalossa yksi syksyn tärkeimpiä teemoja on tietysti tämä globaali ilmastonmuutos. Nämä on vakavia asioita. Me suhtaudutaan myös Seiskassa tähän äärimmäisen vakavasti. Sen takia me halutaan kantaa kortemme kekoon, ei pelkästään eduskunnan, vaan koko Suomen kansan puolesta. Tämän ansiosta me ollaan tehty tällaisia lahjakortteja kansanedustajille. Arvoisa kansanedustaja, Seiska tarjoaa sinulle rajattomasti apostolin kyytäjä. Tässä on tämmönen tota sulle. Ole hyvä. Joo. Uskokaa tai älkää, siinä näkyy ajoneuvoyhdistelmä, jolla tuore liikenne- ja viestintäministeri Sanna Marin tuotiin tänään tänne eduskuntatalolle. Muuten tässä Edarin edustalla on ollut aika hiljaista, ihan vaan muutama, ei edes kourallista kansanedustajia ole näkynyt tässä portailla, mikä herättää kysymyksen, kuinka moni on saapunut autolla, kuinka moni on saapunut pikkuparlamentista käytävää pitkin, kuinka moni on saapunut ollenkaan. Paljon kysymyksiä, vähän vastauksia. Täällä toimittaja Eetu Ampuja, eduskuntatalo. Ei tänne kyllä enää ketään tulossa, että lähdetään vaan. Hei, tilaatko sä mulle taksi?